Rakkaat kirkastusjuhlan vieraat, tervetuloa tänne Puutarha Keinuun istumaan keskustelemaan Hannu Nymanin kanssa mielenkiintoisesta miehestä, joka on näiden kirkastusjuhlienkin takana. Niin, jos nyt Hannu ajatellaan näitä Heinäveden kirkastusjuhlia, niin Maurin otehan on siinäkin takana, koska Heinävesihän on hänen kotipaikkansa ja kuinka ollakaan kirkastusjuhlat sitten, mutta lähdepäs vähän kertomaan meille sitä historiaa niin kuin sieltä, että miten tämä kesäjuhlakuvi, miten päädyttiin Heinävedelle sitten ja missä vaiheessa niin vuosi aloitettiin? Joo, siis kun Kansanraamattoseura syntyi 1945, niin sehän syntyi ihan puhtaasti siis Helsingissä. Se oli ihan, voisiko sanoa, stadilainen liike. Ja Mauri Tiilikainenhan tuli kuvioihin vasta myöhemmin, 1946. Ja hänet kutsuttiin, hän oli Mikkelissä silloin pappina, mutta hänen juuret oli Heinävedellä. Ja kun tämä järjestö alkoi miettiä näitä kesäjuhlia, niin itse asiassa se on hyvin kiintoisa, että Kansanraamattuseuralla on kautta historia ollut aina kahdet kesäjuhlat vähintään. Ensin oli sanan hiljaiset kesäpäivät, jotka vasta 60-luvulla muuttuivat sanan suvipäiviksi. Ja samanaikaisesti vuonna 1947 syntyi sitten Heinäveden kirkastusjuhlat. Se nimi kirkastusjuhlat liittyy siis siihen, että se on aina se viikonloppu, joka on niin sanottu kirkastussunnuntai. Se on historiassa joutunut joskus vähän antamaan periksi sille, mutta se on aina ollut ja se tahtoo olla tuolla heinäkuun loppupuolella. Ja se johtuu juuri tästä Mauri Tiilikaisen taustasta ja hänen juuristansa ja siitä, että hänellä oli niin vahva tämmöinen, vaikka hän oli pappi, niin hänellä oli lukkarirakkautta. Ja täytyy sanoa, että kun muistan sitä Heinäveden kirkonmäen näköalaa sinne, niin sehän on hyvin jotenkin, mitä minä olen ymmärtänyt Maurista, niin hyvin maurimainen, niin kuin semmoinen avaran paikka, josta näkee suuria ja kauas ja pitkälle. Kyllä. Eikö Mauri ollut niin kuin henkilönäkin vähän tämmöinen, että hän oli se suuren linjan oli visionääri? Hän oli mahdollisimman paljon juuri sitä, että hän ei aina kaikkiin pikkuyksityiskohtiin jaksanutkaan puuttua, mutta nämä suuret linjat oli. Ja Heinävedelle hänellä oli vahvat siteet, paitsi se, että se oli hänen kotiseutunsa, niin hänellä oli vahva side seurakuntaan. Hän tunsi silloisen kirkkoherran erittäin hyvin. Hänellä oli yhteydet monin heinävetisiin ihmisiin, ja joka näkyi sitten myöhemmin esimerkiksi siinä, että kun Vivamon jälkeen toinen leirikeskus, silloin puhuttiin leirikeskuksista, Säynämö, tuli Heinävedeltä Kansanraamattuseuraan, niin sen taustahan oli juuri näissä henkilösuhteissa hyvin vahvasti. Että Heinäveden kirkastusjuhlien tausta on siis Mauri Tiilikainen. Näin se voi sanoa. Mitä sä Kalle sanoit näistä suurista linjoista, niin kirkastusjuhlien osaltahan ei ajateltu silloin, kun sinne lähdettiin Heinävedelle, että tulisi niin kuin isot juhlat. Sehän oli aika mielenkiintoinen se tarina, mikä liittyy näihin. Niin, eli varustauduttiin ihan pieneen ja sitten siellä oli 3000 ihmistä ja oltiin aika hämmennyksissä. Siihen aikaan, eli se oli ikään kuin seurakuntajuhlaksi. Aivan. Alun perin ajateltu. Mutta ja siinä oli vielä tämä ajatus, että joka Yrjö Iäksen gradussa käy ilmi, että kun Kansanraamattuseura oli saanut aika lailla pyyhkeitä ylipäätänsä siitä, että se oli syntynyt, niin sitä kirkon eri tahoilta kritisoitiin ja arvosteltiin hyvin vahvasti, niin mennään pitämään sinne vähän reunalle sivuun näitä meidän omia juhlia, että ei aina tule pelkkää kuraa päälle, niin mennään sinne Heinävedelle. No missä ne ensimmäisten juhlien suuri väkimäärä näkyy? Mitä siellä tapahtui? Mitä siitä tiedetään? No se tiedetään tietysti, että noiden tapahtumien ohjelma on tietyllä tavalla, sehän on perustunut aina samaan rakenteeseen. Eli vahva Raamatun opetus, myöskin se semmoinen, tietysti Mauri Tiilikaisen tuoma se musiikillinen elementti, niin se on ollut aina hyvin vahvasti mukana. Ja sitten tämmöinen niin kuin henkilökohtaisen uskon korostus ja siihen ohjaaminen. Siellähän oli esimerkiksi tämmöinen, kerrotaan tämä tapahtuma siitä juuri tästä kirkkoherra Kavasta, että siellä oli tilanne, jossa, musta minä vuonna se oli, mutta joka tapauksessa, niin pidettiin tilaisuutta ja sitten puhuja oli sanonut, että
että jos joku vielä haluaisi nämä asiat Jumalan kanssa niin kuin saada kuntoon, niin voi tulla tänne eteen siunattavaksi. Ja sitten kun sitä väkeä lähti tulemaan, niin sitä tuli niin, että se Heinäveden, joka on siis yksi Suomen suurimpia puukirkkoja edelleen, niin se koko kuoriosa täyttyi, ihmisiä tuli käytäville ja sitten osa painui siellä polvilleen siellä penkkien välissä ja tämä kirkkoherra Kava, joka sitten sitä oli pitänyt sitä puhetta. Muistaakseni ehto oli se. Mä muistelen Maurin elämäkirjasta, että täällä oli ihan jopa ensimmäiset juhlat. Niin. Ja oli ehtoolliseen asetussanoista ja vissiin näistä kysymyksistä. Jostakin tällaisesta. Ja tämä Kava oli niin kuin hämmentynyt tilannetta. Joo. Ja hän oli kääntynyt, mä muistan tämän, koska tämä on koskettava kohta sen tähden, että hän oli kääntynyt sitten Mauriin päin ja sanoi, että mitä minä nyt teen. Niin, Mauri oli kääntynyt takaisin ja sanoi, että sitä on hyvä lausua Herran siunauksen. Ja mikä sen parempi todella kuin ihmiset. Niin Maurihan oli tuossa kohtaa aika nuori mies. No, aivan ollut. Oikein, joo. Hän on siis, todella saattoi niinku kokea, että se on vanha setä, joka siinä. Mauri oli 1915 syntynyt ja jos ollaan 47, niin hän on 32-vuotias. Että siinä mielessä hyvin niin kuin nuori. Näin. Siinä kirkastusjuhlien ohjelmassahan edelleenkin näkyy kohtia, jotka ihmiset mieltää hyvin voimakkaasti Mauriin. Eli esimerkiksi se iltalaulun paikka, jota Mauri perinteisesti johti niin kauan kuin oli toiminnanjohtaja. Kyllä, lauantai-iltana aina kokoonnuttiin siihen kirkonmäelle. Ja taitaa olla laulutkin vähän samoja. Niin, se siis kyllä kun perjantai-iltana siellä ollaan, niin kyllä siellä on ihan ne samat perinteiset laulut. Joo. Nytkin ne kaksi laulua. Ja musta tuntuu, että kyllä itse asiassa muuten Kalle senkin jälkeen vielä, kun Mauri oli toiminnanjohtajan tehtävät jättänyt, niin kun hän oli juhlilla, niin hän johti sen tilanteen. Niin kyllä. Että se on ollut hänelle niin kuin merkittävä ja tärkeä. Että, kyllä. Et se on. Yksi tapa, joka muistan omana aikana, niin sitä ei varmaan nykyisin enää ole. Se liittyy siihen tähän kirkkoherra Toivoseen, joka oli siellä. Niin me myöskin, kun siinä on sankarihauta siinä ihan kirkon lähellä, niin me kävimme aina laskemassa myöskin sitten kukat siinä sankarihaudalle. Ja se oli myöskin merkittävä osa sitä sukupolvea, joka oli sodan käynyt sukupolvi, jolle niin kuin liittää oma historia niihin sukupolviin ja niihin ihmisiin, jotka taisteli sitten rintamalla, niin se oli hyvin vahva ja vaikuttava sekin. Tämä on myöskin sillä tavalla, että Heinäveden kirkastusjuhlat mielenkiintoinen, että jos mä ymmärrän oikein, niin Saaren orpokotijuhlien lisäksi niin se on ne pysyvä itäsuomalainen tapahtuma. Joo. Et siellä, joo, ja nehän on kaksi vanhinta, mitkä pysyy joka vuosi paikallaan. Aivan. Ne eivät siirry seurakunnasta toiseen. Että, joo. Että Saaren juhlat on muutama vuoden käsittääkseni vanhemmat. Ja se mikä oli on varmaan ollut sitä, ajattelin, että meidän sukupolvemme, muistan oma aikaa, kun ruvettiin niitä valmistelemaan nykyisin, niin se, että siihen alkuaikoihin ja sieltä, niin koko tavallaan pitäjä vedettiin mukaan. Silloinhan ei vaan soitettu keskusliikkeeseen, että tuokaa te sieltä ruuat, mitä tarvitaan, vaan se kerättiin tiloilta, taloilta. Jotkut vastasivat perunoista ja jotkut toi sitten mitä tarvittiin, porkkanet ja muut. Et sehän on ollut sen aikamoinen niin kuin yhteinen ponnistus tommonen. Ja mä ajattelin, että se on ollut Heinäveden niin kuin väelle kautta niin kuin vuosia, niin tietynmoinen ylpeyden aihe jotenkin myös ne juhlat. Sen on niin kuin ymmärtänyt, kun on niin kuin keskustellut siellä paikallisten kanssa, että jotenkin tämä niin kuin ajatus siitä, että meillä on täällä tämä juhla, niin se on niin kuin merkityksellinen asia ja sillä tavalla ja jotenkin se ajatus, että toivon mukaan se perinne näillä juhlilla niin jatkuu, koska tämähän on ihan hyvä, että kirkastusjuhlien väkimäärähän on itse asiassa, voisi ajatella, että se olisi ollut laskusuunnassa, mutta niin, ei vastoin. Aivan. Että se on löytänyt niin kuin paikkansa niin kuin uusien ihmisten joukossa ja nyt tänä vuonna, kun tämä tehdään näin online, niin meillä oli ihan yhtä selvää, että kun me tehdään suvipäivät, niin me teemme myöskin kirkastusjuhlat tällä tavalla. Kirkastusjuhlathan itse asiassa tänä vuonna menevät askeleen pidemmälle, mitä sanan suvipäivät, koska meillä on rakkaat katsojat, myöskin digikirkonmäki sunnuntaina, johon voit vielä tämän lauantaipäivän aikana ilmoittautua kirkastusjuhlat.fi
sivulla. Sinne pari sataa mahtuu niihin digikirkonmäkeihin ja siellä voidaan keskustella sitten face to face, jos vaan webbikamerat toimii. Mutta voisi kysyä myöskin toisinpäin, että nyt kun te olette tätä järjestäneet useiden vuosien aikana, niin mitkä on teillä ne semmoiset, mistä te pidätte vielä kiinni kirkastusjuhlien osalta? Kyllä mä ajattelen, että ihan ilman muuta se raamattuopetus, jota me annetaan näillä juhlilla, se on se niin kuin iso asia. Ja sitähän me ollaan itse asiassa viime vuosina lisätty, eli se raamattutelta on tullut sinne niin kuin mukaan. Ja tavallaan se teemaopetus nyt niin kuin tänäkin vuonna niin on oltu psalmien äärellä. Ja sitten totta kai musiikki. Kyllä. Ja kyllä mä ajattelen, että ne tietyt pienet tavat, se iltalaulu on tosi merkityksellinen monille ihmisille. Et sitä kyllä niin kuin varjellaan, että se on aina omalla paikallaan. Lauantai-ehto olisi hetki on sellainen, että ja se aina järjestetään. Siunauskirkko. Joo, siunauskirkko on varmaan sellainen, joka itse asiassa on ikään kuin sieltä alkuvuosilta vähän niin kuin palannut ohjelmaan. Sehän vähän yllätti meidät, että kun se otettiin ohjelmaan, että ihmiset koki sen niin voimakkaasti. Ja ensiksi se oli aviopareille, sitten todettiin, niin olikin, kaikki muutkin haluavat tulla. Ja avattiin sitä otsikkona siitä ohjelmassa. Kyllä. Se mikä on ollut, muista myöskin Heinäveden näistä musiikista, jos siitä puhuu, niin se on, sen semmoinen perinteinen luonne on ollut myöskin tässä yhteislaulamisessa, että siellä on hyvin väkevä ollut tämmöinen virrenveisu. Se onhan sinne nyt nämä luikerilleet, nämä uudetkin laulut sinne, mutta kyllä tämmöinen vanha perinteinen kunnon virranveisu, niin se on kaikunut mahtavana. Maurihan oli kovan tason muusikko itse, no, urkuri ja laulaja, aivan. Suuri ääni. No se jatkuu nyt sitten varatoiminnan johtajassa. En hakenut sitä nyt tässä, mutta oliko alkuvuoden juhlilla sitten, miten paljon semmoista, oliko se virsiä? Oli. Se oli ihan virsiä, että ja sitten alkoi jonkun verran tulla näitä uusia hengellisiä. Meillähän oli sitten virsikirjan rinnalle se uusin villitys oli sitten hengelliset laulut ja virret, joka oli lähetysseuran kustantama tämmöinen, jota paljon rippikoululeirilläkin sitten laulettiin. Ja oma tietty sukupolvi sieltä 60-luvulta osaa ne niin sanotut henksut oli sitten se, joka oli sitten uusi, kunnes sitten alkoi sitten tulla vielä näitä uudempia. Mutta että kyllä totta kai se vahva pohja oli virsimusiikissa. Mutta sitten oli myöskin tämä, että kuorassa sehän myöskin tämä yksinlaulu ja tosiaan Maurin taito pianistina, urkurina. Maurihan silloin alkuvuosina, niin hän itse asiassa antoi jopa urkukonsertteja rahoittaakseen Kansanraamattuseuran toimintaa. Ja kun mä nähnyt vanhoja valokuvia, missä on ollaan matkaryhmät jossakin tai missä tahansa, niin on se aina tämän tästä kuvassa Mauri on pianon ääressä. Eli hän oli niin kuin myöskin tässä mielessä aivan mahtava tietysti johtajana, koska hän pystyi pitämään koko homman käsissään. Ja siinä itse asiassa Maurilla käsittääkseni on ollut iso rooli nimenomaan siinä, että on löydetty näitä muusikkoja ja raamattuopettajia. Hänellä taisi olla aikamoinen taito bongata. Kyllä. Semmoisia tyyppejä, joissa on jotenkin Kansanraamattuseuran klangi sisässä. Siihen itse asiassa Heinäveteen liittyykin, nyt kun mainitsit tuon, niin Heinäveteen liittyy semmoinen historiallinen tapahtuma, että se on siis kesällä 62, kohan se on ollut, jolloin siellä on sitten lopullisesti tietty joukko näitä nuoria teologeja, Matti Kolehmaista ja muita näitä, ja menneet sitten Maurin luokse keskustelemaan, että pitäisi aloittaa sitä omaa opiskelijatyötä. Ja kun se sitten alkoi, niin siihenhän liittyi sillä tavalla vahvasti musiikki, että kun Logos ylioppilaskoti sitten syntyi, muistaakseni 62 syksyllä, niin sinnehän valittiin sitten nämä asukkaat siltä pohjalta, että heillä oli tämmöisiä musiikillisia kykyjä ja sieltähän sitten löytyvät kaikki Matti Kolehmaiset, Veli-Pekka Toiviaiset, Ensio Klemit, kaikki jotka sitten olivat näitä Logos-kvartetin vahvaa perusjoukkoa. Eli voisi sanoa, että meidän opiskelijatyön yhdet syntysanat lausuttiin siellä Heinäveden kirkastusjuhlilla silloin 60-luvun alussa.
Mutta tämä on mielenkiintoinen, jos mä ajattelen niin kuin sitä, että et kun puhutaan Maurista ja hänen persoonastaan ja eri puolilta tässä katsotaan, niin miten hän niin kuin johtajana niin kuin tavallaan, siis hänen oma kiinnostuksensa musiikkiin ja hänen oma lahjakkuutensa siinä, niin avasi myös sen väylän, että et jos mä ajattelen sitä historiaa, jonka mä tunnen siis Kansan Raamattuseurasta sieltä syksystä 83, kun mä oon tullut, niin tälle järjestölle on siitä asti ja tiedän sitä ennen, niin tällä musiikilla on ollut aivan tosi iso merkitys on. Ja se on ollut niin kuin sellainen osa, että siinä historiikissahan sä kokoat niin kuin sitä, että on jos jonkin nimisiä lauluryhmiä ja kvartetteja ja trioja ja kaikkea mahdollista, mutta että et kyllä varmaan niin kuin Maurin niin kuin se oma innostus ja osaaminen, että hän myös niin kuin tämän puolen halusi niin kuin tuoda myös niin kuin evankeliumin palvelukseen. Se oli nimenomaan sitä varten myöskin, että se hänen semmoinen näkynsä siinä, että evankeliumi ja siis avaruutensa siinä, niin kuin se Kalle viittasi tähän kirkonmäkeen, että nähdään kauas, niin se Maurin avaruus siinä, että ei ole vain se raamattuopetus, vaan on niin kuin muutakin, joka aivan voi viedä evankeliumia eteenpäin. Kyllä, joo. Se liittyy varmasti tähän Kansanraamattuseuran perustamiseen, jolloin Tiilikainen ei vielä ollut edes paikalla mukana, kun silloinen arkkipiispa Aleksi Lehtonen, sitten kun hän hyväksyi tämän nimen Kansanraamattuseura, niin hän jo viittasi tähän, kun hän sanoi, että pannaan vaan kaikki pillit soimaan, suuret ja pienet. Ja Mauri muistaa tämän aina mainita, ja kaikki pillit pantiin soimaan. Ja se on totta, että siihen liittyy juuri se, että paitsi että Mauri Tiilikainen tuli siihen mukaan, niin tuli tämä sukupolvi, tämä tietyn nuoren teologipolven miehet, Matti Kolehmaisen ja Veli-Pekka Toivosen johdolla, joista syntyi Logos-kvartetit ja alkoi syntyä tämä avoimuus ja valmius tämän tyyppiselle uudelle musiikille. Ja totta kai Maurihan oli aivan minussa siitä, että näin todellakin saa tapahtua, että meille annettiin tämmöisiä niin kuin musiikillisesti ja musikaalisesti hyvin lahjakkaita ihmisiä mukaan siihen. Ja siksi tämä kuorossa musiikki on ollut niin vahva. Voin sen vielä muistan kertoa, että kun Veli-Pekka Toivinen, josta tuli sitten toinen toiminnanjohtaja, niin kun Veli-Pekka 60-luvun alussa tuli opiskelemaan Helsinkiin teologiaa, niin hän oli lukenut Niilo Tuomennoksen kirjoja ja sitten hän soitti Kansan Raamattuseuran toimistoon. Hän tavoitteli Tiilikaista, mutta hän kysyi, että onko toiminnanjohtaja Tuomennoksen paikalla, ja puhelu ohjattiin sitten Tiilikaiselle. Ja taas kerran se Maurin nopea. Me olemme juuri lähdössä tässä Vivamon retkelle, voitko lähteä mukaan? Ja Veli-Pekka kertoo Sanalehden haastattelussa, että kun hän sitten tuli tänne ja hän oli siinä ryhmässä mukana, ja kävi ilmi, että hän voi säästää, niin Veli-Pekka säästi sitten, eikä Mauri. Ja Veli-Pekka kertoo, että se oli hänen sitten tämmöinen kisällin soittonsa, että hänet hyväksyttiin välittömästi. Ja siinä tuli seuraava toiminnanjohtaja, jolle musiikki oli tämmöinen tärkeä. Että se on ollut, että ainut tämmöiset vähemmän laulutaitoiset, että olet tässä... Niin, mä juuri mietin tässä sitä samaa, että tämä on nyt niin kuin ollut tosi laskeva trendi. Musiikki nyt sinultakaan puutuu. Joo, mutta lauleminen ei ole jäänyt vähän vähemmän. Joo, mutta Kalle, sä oot luvannut mulle antaa niitä laulutunteja, niin kuinka kauan siitä jo aikaa, kun me ollaan tästä puhuttu? 20 vuotta. Kovaa on projekti. Kovaa on projekti. Mutta sitten, niin. Niin, mä otan itse asiassa tuosta, haluaisin sanoa musiikista. Mä nimittäin otan tuosta sen verran kiinni tuosta sun äskeisestä tarinasta, että jos viitetään puhumaan Maurista johtajana, niin musta toi, mitä sä kuvasit tuossa äsken, niin eikö se ole niin kuin ollut Maurin yksi piirre, että tuossa tilanteessa, niin hän, kun hän toi joukkoon Vivamon retkelle, niin hän olisi voinut toiminnanjohtajan roolissa niin kuin soittaa ja siis niillä taidoilla, mitä hänellä oli. Hmm. Mutta hän antoi tilan toiselle. Ja jotenkin mä ajattelin, että tämä yksi piirre Maurissa, että hänen ei tarvinnut, siis hän tiesi milloin hänen piti olla siellä edessä, mutta hänen ei tarvinnut olla siellä. Kyllä, juuri näin. Onko mä ymmärtänyt oikein myöskin niin kuin tavallaan sen, että
että hän ei sillä tavalla niin kuin pitänyt itseään niin kuin evankelistana. Hän antoi myös siinä tilanne. Kun... Kyllä, tämä on ihan totta, että Mauri itsekin ilmasi jossakin yhteyksissä, että hänellä ei ole tämmöistä evankelista lahjaa. Ja siksi mä sanoisin näin, että se on ollut tavattoman suuri siunaus Kansanraamattuseuralle, että kun me katsomme eri järjestöjen historiaa, että samassa henkilössä ei ole kaikki se, mitä ikään kuin edellytetään tai oletetaan, että pitää olla. Ja hän osasi täältä taustalta johtaa, mutta sitten tulivat Niilo Tuomennokset, Erkki Lemiset, Kalevi Lehtiset, Jorma Kalajoet, jotka sitten voivat olla se ääni tavallaan Kansanraamattuseuralle. Se oli. Mutta se, mitä itse vielä ajattelin tähän kun Heinävedestä puhutaan, niin tuossa vähän vihjastiin tuohon Säynämöön. Että Säynämö on ollut myöskin Kansanraamattuseuralle semmoinen vahva, ja se on kytkenyt meidät myöskin Heinäveteen. Ja muistan, että Säynämöiden historiahan lähtee siis nyt tavallaan tästä Vivamosta, missä me nyt olemme ja istumme. Koska tämän Vivamon historia on sikäli jännä, että täällä, tästä tuli paikka, jota tästä ei pitänyt tulla. Nimittäin tähän oli Kerttu Vainikaisen innostamana Mauri Tiilikainen tänne tuli. Ja vanhat tädit Kaarin ja Meritäti toivoivat tästä. Tästä ajateltiin semmoista raamattukotia. Sitten yhtäkkiä tästä tulee nuorten paikka. Eihän tätien mielessä varmana ollut, että onpa kiva, kun tää saadaan nuoriso tänne. Ja tästä syttyi yllättäen 50-luvun puolivälin jälkeen sellainen todella rippikoululaisia 120 ja nuorten leirillä satoja nuoria. Ja tämä tavallaan niin kuin herätti sitten kiinnostuksen Raamattuseuran ystävien piirissä ja syntyi tämmöinen käsite kuin toinen Vivamo, ja se näkyy jossakin papereissa. Ja tämä Loikkasen pariskunta, joka siellä Heinävedellä asui, niin heidän unelmansa oli saada Itä-Suomeen toinen Vivamo, joka olisi myöskin tämmöinen, ja nimenomaan nuorille. Ja tämän pariskunnan lisäksi kolmas henkilö, joka oli tästä tavattomasti innostunut, oli säätiön hallituksessa oleva Armo Sarkkila, eläinlääkäri. Ja hän ajoi sitä. Ja meidän leirikeskusten historia Oron myöten ja Pahtajaa myöten ovat juuri tämmöiset, me haluaisimme samanlaisen kuin Vivamo on. Ja Heinävesihän oli ja Säynämö oli pitkään tämmöinen vahva nuorten paikka ja se toteutui paljon mitä siellä unelmoitiin ja se on ollut hieno lahja tietysti aivan upealla paikalla se Säynämö ja hieno kuin mikä. Onko niin itse asiassa niin, että kaikkien näiden meidän niin kuin nykyisenä sanotaan loma- ja bussikeskusten, niin, mutta silloin toimintakeskusten, niin jollakin lailla, koska muistelen, että myöskin niin kuin Tervonsalman historia on juuri se, että Ferri Kontio halusi niin kuin nuorille sinne paikan ja teki sen mahdolliseksi lahjoituksellansa. Ja jotenkin niin kuin tämä jännä myös niin kuin se, että aika varhaisessa vaiheessa tämä järjestö niin kuin tajusi sen nuorisotyön merkityksen ja sen, että siihen on satsastava ja panostettava. Ja siinä varmaan myöskin sitten legendaariset niin kuin opettajat, niin kuin Martta Ösmössi ja niin edelleen, jotka sitten rippikoululeirejä pitivät, Kati Ruulik ja niin edelleen, niin ovat olleet siinä merkittäviä. On ja mä voin ajatella, että tällä ja sillä äsken puhutulla musiikilla on myöskin tietty oma niin kuin yhteytensä, että kun tulee nuorta polvea, niin nuori polvi sitten, kun se näissä ristillisyyden kuvissakaan ei pysty kovin paljon kapinoimaan, niin edes nyt musiikilla vähän voisi, että jotain uutta. Mä uskon, että ne liittyy jotenkin toisiinsa. Ja mä ajattelen, että se, mitä niin kuin olen ymmärtänyt ja jotenkin niin kuin myös niin kuin ehdin nähdä Maurista sen, että hänelle niin kuin nuoret ja opiskelijat oli hyvin tärkeitä. Nämä on ihan mainioita nämä tarinat niin kuin tässä Tapsan kirjassa siitä, miten Mauri kutsuu niin kuin sinne kotiinsa ja sitten syödään jäätelyä ja sitten Mauri saa syödä ne loput jäätelöt, kun niin kuin kaikki ei jaksa syödä, niin hän mielellään otti sitten sen kulhon ja tyhjensi sen lopun siellä. Jotain samanlaista on. Edes joku säilyy samanlaisena tässä. Joo. Se ihan urkuja osaa soittaa. Niin. Kyllä, mutta se on ihan totta, että Tiilikaisilla on, mäkin olen löytänyt paljon sellaisia valokuvia, jossa
ollaan, nuoret on siellä, opiskelijat on siellä ja sitten taas lauletaan ja Mauri menee flyygelin ääneen ja soittaa, että kyllä hänellä oli tämmöinen, näitä tämän tyyppisiä persoonia, jotka vaikka ikä tulee lisää, niin joilla on niin kuin se yhteys nuorisoon, niin se on kyllä suunnaton lahja ja se on semmoista yhteyttä, joka täältä vanhoilta ihmisiltä ei tarkoita sitä, että heidän pitää ikään kuin leikkiä jotenkin ymmärtävänsä nuorta, vaan he ovat ihan oman ikäisiänsä, mutta heillä on jotenkin sellainen jännä kyky niin kuin tavoittaa se nuori polvi niin, että nuori ottaa sen vastaan ja kokee, että tämä ihminen on mun puolellani. Siihen varmaan liittyy se, että Mauristahan ei oikeastaan tuossa kohtaa voi puhua ilman hänen vaimoansa. Anna-Lea. He kyllä. Käsittääkseni oli aika onnellinen pari. Oli. Ja tekivät paljon yhdessä. Kyllä. Heidän kotiinsa oli avoin. Se on totta, että nimenomaan se kodin avaaminen ja nuorille. Et molemmilla oli se sama sydän niin kuin nuoria ja opiskelijoita varten. Ehdottomasti. Tästä mun tulee mieleen, niin kun myös Maurin yksi sellainen vahva piirre, tuossa puhuttiin jo siitä, että miten hän osasi niin kun nähdä ja kutsua töihin. Ja ne kutsut, niin kuin sanoit, niin tuli joskus aika nopeasti ja yllättäenkin työntekijöille. Mutta että myös sitten Maurin tämä niin kun rohkaisemisen lahja. Aivan. Mä omalta kohdaltani nuorena työntekijänä muistan niin kun sellaisen tilanteen, että mä olin kirjoittanut sanalehteen jonkun jutun ja vastasin silloin sitten tuosta meidän sillanrakentajaliitteestä ja illalla puhelin soi, silloin oli vielä lankapuhelinten aikaa elettiin ja mä vähän hämmästyin, että näin ja sitten sieltä kuuluu Maurin sellainen tumma ääni, matala ääni. Täällä on Mauri Tiilikainen, hyvää iltaa. Ja sitten se miten hän niin kuin antoi palautetta siitä kirjoituksesta, niin kyllä täytyy sanoa, että hänellä oli se rohkaisemisen lahja. Ja tämän mä oon kuullut monelta muulta. Tämä pitää ilman muuta paikkansa ja tosi vahvasti. Maurilla oli, tähän liittyy semmoinen jännä piirre, että hänellä oli niin kuin, paitsi että hän kuunneltuansa jonkin puheen olisi samalla sydämessä yhtynyt siihen, niin hän näki vaivaa antaakseen sen palautteen. Hän saattoi kirjoittaa kirjeen, hän saattoi ottaa aikaa ja soittaa sen puhelun. Eli se ei ollut vain sitä, että hän siunannut, että olipa siunattu puhe, vaan että hän näki vaivaa, että se, joka puheen piti, sen sai sen palautteen. Ja sitten siihen liittyy vielä se, että hän myöskin antoi siis palautetta noin niin, että tajusi, että hän oli kuullut jotenkin sen viesti, että se ei ollut vaan, että oli hyvä puhe, vaan hän saattoi kiinnittää huomiota johonkin, että sanoit niin tai niin, ja joka tarkoittaa sitä, että hän on keskittynyt kuuntelemaan ja musta se toi on kyllä ihan totta, toi palaute. Maurista sanotaan, että yksi tämmöinen hänen usein käyttämisen sanonta oli tämä, että pääasia on, että pääasia on pääasia. Niin selitäs vähän, mikä tämän niin kuin idea tavallaan on. No se oli juuri se, että tässä on monta kertaa tuotu esille se, että Maurin kyky johtaa oli siis se, että hän antoi tilaa. Ja Raamatusseuran historiassa on kieltämättä tapahtumia, jossa tila on sitten myöskin otettu, että se ei ole kaikki vaan sitä, että mennään siunatusti vaan tässä samassa ruodussa, vaan kyllä siellä on yksi ja toinen niin kuin kokeilu, että kuinka pitkälle ne reunat riittää, niin silloin siinä tämmöisessä laajuudessa on se, että jos johtaja niin kuin korostaa ja painottaa sitä, että niin kauan kuin se evankeliumin ydin, sanoma Jeesuksesta on se, jonka kanssa me olemme liikkeellä. Niin, eli että pääasia on pääasia. Niin silloin siedetään sitten vähän sitä, jossa yritetään vähän ja okei, tuo ei ehkä nyt ihan onnistunut ja tässäkin ehkä vähän ylitettiin jotakin. Mutta jos hän aisti sen, että tässä ihan oikeasti halutaan sitä evankeliumia viedä eteenpäin, niin silloin okei, antaa mennä ja opitaan tästä taas jotakin uutta ja ehkä tuota nyt voidaan vähän välttää. Ja se oli tätä niin kuin johtamista sillä tavalla, joka ei ollut aina niin kuin niitä rajoja laittamassa tonne, että ei vaan tosta yli eikä tosta yli, vaan se, että jos evankeliumi on sen ihmisen sydämessä, siinä oli tämä evankelistan sydän, jota hän niin kuin haki työntekijöissä ja jos hän sen aisti, niin silloin
pääasia on pääasia. Ja silloin kaikki eivät olleet tavalla, ehkä ei musiikissa, eikä tavalla sanottua, jotka hän olisi niin kuin ehkä itse sanottanut ja näin, mutta koska pääasia on pääasia, niin antaa palaa. Toinen sana, joka usein kuullaan meidän talossa, meidän toiminnassa on eteenpäin huutomerkki. Joo. Tiedetäänkö sitä, missä kohtaa Mauri on tämän lausahduksen sanonut? Ei, sen ihan sellaista alkuperäistä juurta, että missä se olisi tullut, niin sitä, että oliko se hänen vai onko se ollut jo jossakin ihan siellä alussa saakka, mutta se on kyllä kulkenut ihan matkassa mukana. Se on... Tai ainakin siinä on semmoinen Maurin henki. On! Että venkää. Mennään ja eteenpäin. Sitten se, että ei jäädä jotenkin niin kuin juuttumaan. Että se on varmasti, ja myöskin mä ajattelen, että ehkä juuri tämä, että kuitenkin Kansanraamattoseuran historiassa on ollut monia tapoja niin kuin kertoa evankeliumia, niin mä ajattelin, että se on myöskin niin kuin sitä, että mennään eteenpäin. Itse asiassa Maurin tytär Marketta, sain häneltä tässä viestin, niin sanoi juuri tällä tavalla, että isän sanoi, mennään eteenpäin. Aivan. Ja se on niin kuin, mä ajattelen, että se on myös semmoinen jotenkin, yksi piirre, joka varmasti niin kuin sieltä Maurin johtamisen tavasta ja siitä siis semmoisen ilmapiiri, minkä hän on luonut ja joka sitten on tietynlaisia työntekijöitä myöskin niin kuin kutsunut tähän järjestöön. Se on totta ja voisi sanoa, että tähän Maurin piirteeseen siis se, että sanotaan, että nämä nuoret sukupolvet otti huostaansa ja rohkaisi niitä, niin se on kyllä valtavan, se varmaan on ollut oma tiensä, en tiedä mikä sisäinen taisto se on ollut, että kun tulee ensimmäisiä kertoja tilanteita, jossa tajuaa, että tässä yhteisössä toimitaan, tehdään tavalla, joka ei nyt olekaan ihan mun näkemykseni mukaista, että annanko mä tässä tilanteessa niin kuin sen rohkaisun ja tajuan, että nyt missä menee raja minun vain omien tämmöisten mieltymysten ja missä menee sitten itse se sanoman ytimen, sen pääasian niin kuin tie, niin se on kyllä, se on suunnatonta viisautta, milloin pystyy itse ajattelemaan, että okei, ei ehkä ihan minun tapani, mutta kun se asia on tärkeä, niin sen myötä annetaan mennä. Ja se varmaan näkyy myöskin siinä, että miten Mauri on tätä järjestöä, siis Maurin toiminnanjohtajakausi on tavattoman pitkä. Kyllä. Ja miten hän sitten myöskin, niin kun, ehkä juuri tästä, niin nousee myöskin se, että hän ei jotenkin niin kun halunnut myöskään sitä, mitä sitten toisaalta, mistä meitä on paljon kritisoitu, että kun me ei ole lähdetty siihen tai tohon hankkeeseen mukaan, eikä otettu siihen tai tähän asiaan niin kun kantaa, niin tämä tietyllä lailla tämä, että hän piti kirkkaana sen, että tämän järjestön ydintehtävä on se evankeliumi. Ehdottomasti. Ja sillä tavalla, että siinä mennään eteenpäin ja pääasia on, että pääasia on pääasia, että niin kuin pysytään siinä ja sitten on asioita sillä reunalla. Aivan. Musta tämä on just näin, että aina kuorossa on kritisoitu, just niin kuin sanoit, että se ei aina noihin ja noihin jotakin kantaa, mutta juuri se, että jos se pääasia on pääasia, niin silloin kuoras pysyy linjallansa. Nämä kirkastusjuhlathan on sillä tavalla mielenkiintoisessa ajassa, että se oikea Kansanraamattoseuran 75 vuoden takainen syntymäpäivä on ollut tämän viikon alussa. Niin, 27. maanantai-päivänä sitä tässä vietettiin. Me ollaan vietetty siis kirkastusjuhlilla tämmöistä juhlaviikkoa ja ne huipentuvat nyt näihin juhliin. Ja ajattelen, että tämä olisi varmaan Maurille aika mieleistä, vaikkakin tämä on niin kuin mullistava aika ollut tämä kevät ja kesä, niin nähdä, että minkälaisen harppauksen evankeliumin tähden Kansanraamattoseura on tehnyt nimenomaan digitaalisella puolella. Monet meidän työntekijät on tullut ihan uudessa roolissa ja semmoisessa uudessa muotissa, kuitenkin säilyttäen sen pääasian pääasiana. Ja tänään haastamme sinut siellä, joka katsot tätä lähetystä, että osallistut tässä ohjelmassa näkyvään Kansanraamattoseuran 75-vuotisjuhlakolehtiin. Se mahdollistaa sen, että ilosanoma kuuluu edelleenkin ja ne upeat työntekijät, jotka meillä edelleen on, muusikot ja raamattuopettajat, evankelistat, että he teatterilaiset vaikka mitä upeaa, että he voivat edelleenkin viedä pääasiaa eteenpäin. Sinun lahjasi on tällä hetkellä se, joka kantaa meidän työtä.
muita tuloja on vähänlaisesti vielä tässä loppukesästäkin. Ja siunaamme sen kolehdin, jonka näihin yhteystietoihin, jotka tässä ohjelmassa näkyy, annat. Se on helppoa, otat puhelimen ja kirjoitat sinne sen KRS 20 tai 10 ja lähetät sen siihen numeroon, tai jos sinulla on Mobile Pay käytössä, niin sillä on myös helppo antaa. Tai sitten kirkastusjuhlat.fi-sivulla on myöskin lahjoituspainikkeet, jolla pääsee verkkopankista lahjoittamaan sitten oman kolehtinsa. Sitä voisi ajatella, että tässä kohtaa jotenkin noin mielikuvana, niin se kolehtihaavi alkaa kiertää ja miehet niin kuin, punaisissa. Niin, ja tota, juuri liinaissa. Se, että, niin, ne, missä lukee se järjestysmies, niin monta kertaa on Heinäveden juhlilla se kerätty ja se on ollut aina merkityksellinen lahja tälle järjestölle, joka nimenomaan se vapaaehtoisen tuen varassa on. Ja jotenkin siinä on myöskin muuten Maurin henki. Hän uskalsi pyytää. Joo, Sanalehden kyllä. Palstoilla oli monta kertaa niitä Maurin kirjoituksia, kun rahat olivat tiukassa, että hänellä oli kanttia sanoa, että nyt me tarvitsemme apua. Ja kyllä tämä kevät ja kesä, mitä on eletty tämän koronan varjossa ja näin, niin tämä on ollut myös semmoinen. Niin, mehän elämme periaatteessa nyt samanlaisessa tilanteessa, missä Mauri aloitti työnsä. Kyllä. Että ei ollut muuta kuin se tuki, jonka työn ystävät antoivat. Sen varassa kuljetaan. Kyllä. Se on totta. Mutta Hannu, kiitos tästä hetkestä sun kanssasi ja tota, todella historiikki ilmestyy elokuun alkupuolella ja se on, tiedän kun olen sen lukenut, niin se on mielenkiintoista luettavaa ja sitten ei mitään muuta kuin tilaamaan sitä ja tota, koska sen saa kätevästi netistä tilattua.